Siinä se on. Nätti kuin karamelli ja Brembo-jarrut ja teräspunoletkut ja neliventtiilikone, Oilheadin vanha bokserikone. Katsotaan mittareita. Analog nostalgia. Mun on neulat ja mittaristot ja satula on laitettu ja alkuperäiset sivulaukut löytyy ja rekkari on aika maukas tämmöiselle Dallas-fanille ja on täällä sitten vähän pyramidin hukkeria ja jalkatappien säätösarja löytyy ja pyörä on kyllä uskomattoman hienossa kunnossa. Ei uskoisi, että on, mutta kai se Pemari on sitten laadun tai myös moottoripyörissä.